tuliseinä rampin eteen. Sinne bensiiniä ja sitten bensiinit palamaan. Ja seisomakatsoja pyydetään siirtymään sinne sivumalle, että istumakatsojat näkevät. Olkaa hyvä siitä katsomon kohdasta. Kiitoksia. No niin, ja sitten bensiiniä tuliesteeseen. Ja tulet palamaan. Ja tämän jälkeen täräytetään siitä lävitse. Ei muuta kuin lisää bensaa. Okei! Hei! Börje! Ei tää ollut sun juttu ollenkaan. Mitä sä touhut siellä? Nyt Joni jäi ilman hyppyä. Kuules Börje. Varastit koko shown. No, anna me nyt kuitenkin pienet aplodit, koska hän luulee olevansa paras mies koko showssa. Joka tapauksessa Börje sen esitti. Hei! Sun moottoripyörä varastettiin nyt, katsopas. Nyt kyllä poliisit paikalle. Soita poliisia. Kuule, hän on Arttu Mielityinen, hän on taitoajaja. Aito on se! Hän on freestyle-miehiä. Hän vähän näyttää, kuinka keulitaan sun minimotolla. Hyvin muuten ajaakin. Ohjelman lopussa hän näyttää sitten vähän isompia temppuja isommalla pyörällä, mutta hän nyt vaan näyttää, että kyllä näinkin voi tehdä. Börje on vähän tällainen häirikkötyyppi ja hän keksii kaikenlaisia kummallisia kepposia tälle meidän henkilökunnalle. Anna sille vesipesu ja Älä anna keppiä, se on hyvä mies tämä Arttu. on koko hienoa. Antaa hänen näyttää pikkusen mallia Börjen minimoto. Hyvä. Hyvä. Kyllä sillä voi ajaa tollassa niin hyvä. Jos os, sen se vaatii. Sen se vaatii. Ja vielä pienet spiraalit sieltä malliksi Börjen minimotolla suoritti Arttu Mielityinen. Annetaan Artulle pikku ennakkoaplodit tässä.